Mä haluaisin olla kaupunginvaltuutettuna ja kaupunkilaisten asioista päättävänä helsinkiläisenä sellainen päättäjä, joka entisestään vie kaupungin palveluita ihmisten luo. Niin, että ne palvelut ja se neuvonta olisi siellä, missä ihmiset muutenkin liikkuu ja niinä aikoina, joina ihmiset liikkuvat. Kaupunkia ja kaupunkilaisia palvelee sellainen malli, jossa jonkunnäköiset kaupunkilähettiläät esimerkiksi ostoskeskuksissa tapaavat ihmisiä. Ja sen takia me ollaan tänään täällä Itäkeskuksessa, että täällä Itiksen kauppakeskuksessa liikkuu paljon ihmisiä päivittäin. Tänne jonkinlaisen kaupunkilähettiläiden tilan perustaminen, jossa erilaiset kaupunkilaiset erilaisten elämäntilanteiden kanssa voivat tulla kysymään neuvoa ja sitten nämä kaupungin edustajat voivat auttaa kaupunkilaisia olemaan yhteydessä niihin palveluihin, joita he tarvitsevat.